Morjesta. Tänään olisi aiheena subwooferin parametrejä, eli Xmax ja Xmec. Eli käsitellään näitä nyt tällä kertaa. Sitten mä näytän tuon Kelan keskityksen vielä uudemman kerran, kun oli kuulemma epäselvä mun aikaisempi selitys. Niin nyt on helppo, kun nämä kaikki on tässä irrallaan, niin on helpompi näyttää. Eli mä tein tähän tämmöisen piirustuksen, niin tää vähän selvittää Xmaxia ja Xmeckiä, että miten nuo pystyy selvittämään. Mutta juu, tää tosiaan uusi Kela tälle Ground Zeron GZPV21 SPL:lle. Mä teen customi passoa. Tämähän on 21 tuumainen ollut, niin mä teen tästä 24 tuumaisen. Ja siihen tulee tuo uusi Kela ja no siihen tulee kaikki uudet osat käytännössä. No joo, no pölykupi varmaan jätän vanhaa, mutta no katsotaan, se selviää sitten myöhemmin. Jos haluatte nähdä sitä videota, niin pistäkää kommenttia. Custom 24 tuumainen. Joo, mutta jatketaan tätä hommaa, eli Xmax. Eli no mä kirjoitin tähän nämä englanniksi, jos joku ulkomaalainen näitä katsoo, niin sekin voi ehkä ymmärtää. Eli me tarvitaan tuohon Xmaxi, tää on niinku laskennallinen arvo, me saadaan tää laskettua. Eli se lasketaan sillä lailla, että me otetaan tämän Kelan korkeus tuosta, se on meillä 80 milliä, sitten topleitti passosta, mikä tähänkin on piirtänyt se, eli se on tämä. Tämä on 30 milliä. Sitten me nuo vaan miinustetaan ja sitten jaetaan kahdella. Eli tänne tulee plus miinus 25 milliä, eli 50 milliä. Näistä on jompikumpi se merkkaustapa. Näitä molempia käytetään, että se on niin plus miinus, eli yhteen suuntaan 25 milliä tai sitten yhteensä 50 milliä. Eli tuo on meidän se Xmaxi tällä Kelan korkeudella. Eli tuohan muuttuisi sitten, jos me laittaisiin tähän korkeampi Kela. Niin se tämä arvokin olisi eri sitten, eikä sekin arvo nousisi tuosta noin. Mutta se nyt on, tämä on vakiokorkuinen Kela, niin ja siellä spekseistä, passon spekseistä lukee, että Xmaxi on se 50 milliä ja se piti aivan paikkansa. Yes. Ja tämä tosiaan on Nart Audion tämä Kela. Ihan vakio, mitä ollaan tilattu. Sieltä saa. Jos ei muuta saa Kelaa, niin sitä kautta kyllä saa. Sitten tähän X-mekki, eli mekanikaal, mekaaninen maksimiliikerata. Niin tähän, tämä on vähän niin kuin vaativampi jo. Eli tähän pitää ottaa jonkun verran mittoja. Eli me tarvitaan tämän magneetin, tämä käppi, mikähän tämä on suomeksi, no kummiskin, niin tuon pituus, tämän näin. Eli se voi täältä vaan jollain muovisella mitalla ottaa. Täällä meillä on, no tämä on tasan 12 senttiä, kun tuo on tuommoinen, tuo on tyhjää tuo jonkun verran, niin se on tasan 12 senttiä tuomitta. Mä oon tänne sen merkannutkin. Joo, tuolla noin. 120 milliä. Ja tuon topleitti on 30 milliä. Ja kun me tietää meidän tuon Kelan korkeus oli 80 milliä. Ja sitten me tietää tuon Kelan keskittämispiste, mikä on tämän topleitin keskikohdassa justi, keskipisteessä. Eli se on tässä näin näkyy. Tuo kestyspiste. No, me saadaan tietoon tästä sitten se tämän X-mekki, siis tämän paketin, mikä tässä nyt näkyy, niin saadaan selviä, eli se on tuo, ennen kuin tämä pohjaa, tämä Kela täältä, niin tänne jäi 65 milliä tilaa. Eli meillä on maksimiliikerata, eli X-mekki,
olisi tämän paketin sisällä on tuo 65 milliä. Eli tämä kela pystyy liikkumaan molempiin suuntiin 65 milliä. Mutta kannattaa ottaa huomioon se, että jos täällä ei ole tämmöistä koroketta, niin se kela voi pystyä hyppäämään tämän päälle, mikä on justiin sundowneissa ja näissä löröpassoissa monesti se ongelma, mitä ei ole otettu ollenkaan huomioon, että ihmiset soittaa ihan sillä maksimiliikeradalla noita, mikä sitä lähtee. Sitten se kela jää typerästi tänne jumiin sitten. No, mä senkin tästä katoin, niin se nyt tässä tapauksessa ei ole mahdollista. Eli tässä olisi 40 milliä, on tuo matka tuonne keskelle, puolet tästä kelasta, ja sitten tuonne on vielä 35 milliä tänne päälle siitä. Eli tämän passon pitäisi ottaa liikerataa yli 75 milliä, että se pystyisi hypää tämän päälle, mikä nyt ei ole käytännössä edes mahdollista. Koska tämä rajoittaa täällä jo 65 milliin se meidän liikerada. Mutta arvakkaa, minkä verran tämä otti liikerataa, tämä passo. Nyt voisi veikata. Mä kerron sen juuri. Eli tämä ei ole lähellekään se rajoittava tekijä. Vaan se oli täällä. Tämä alaripari. Eli kun mä tätä väännän täysillä, niin tää pystyy liikkumaan yhteen suuntaan 30 milliä vaan, tämä alaripari. Tää oli vissiin viisikerroksinen tai jotain semmoista. Eli meillä oli X-maksi, oli se 50 milliä, ja X-mekki 60 milliä vaan tämän takia. No, mä tämän korjaan siihen mun uuteen sitten, tai siihen mun 24-tuumaseen, eli tätä runkoa mä en tuu käyttämään. Mulla tulee se 24-tuumainen, ja siihen tulee sitten tietty tämä ongelma ratkaisemiseksi, niin tulee isompi alaripari. Eli oliko tämä nyt 24 vai 5 sentti, niin nyt tulee sitten 28 sentti, vai olisi 28,5 tai jotain. Tulee huomattavasti isompi. No, kumminkin. Niin se nyt ei sitten rajoita meidän liikerataa. Mutta täällä on muitakin asioita, mitkä voi rajoittaa. Eli mä nostan tähän tuon tämän passorungo. Tämä on muuten yllättävän kevyt tämmöinen passorunko. Se näyttää painavalta, mutta se on tosi kevyt, kun se on alumiinia. Elikkä meillä on täällä, tässä kohtaa, meillä on tuo alaripari. Niin, se on tämäkin mitta, mikä voi rajoittaa sitten sitä liikerataa. Eli tämä mitta, mikä näkyisi täällä. Tämä on erittäin hankala näyttää. No, en tiedä, näettekö te ollenkaan, mutta se on noin 35 milliä. Eli tässä tapauksessa se rajoittaa jo sen liikeradan siihen 35 milliä alaspäin. Ja X-mekki, me niin ilmoitetaan, että se olisi niin kuin tuplana, eli se olisi sitten sen 70 milliä. Eli siinä on heti rajoitus toinen. Eli täällä olisi X-mekki rajoituksena, olisi sitten se 130 milliä, mikä tuon kelan puolesta olisi, mutta täällä se on enää 70 milliä. Sitten pitää ottaa huomioon vielä, että minkä verran tämä yläripari täällä pystyy liikkumaan. Eikä pystyykö se liikkua, että ottaako tämä täällä sitten vastaan. Tämäkin kyllä ottaa sitten jossain vaiheessa vastaan jo tämäkin. Että ei sekään ihan
älyttömän paljon kumminkaan pysty liikkumaan. Mutta joo, tämmöistä, että tästä ottaa aika moni asia kyllä huomioon, kun tota tämmöisiä suunnittelee. Ja sittenhän siinä voi olla myös sellainenkin juttu, että jos tätä lähtee tästä korottamaan ylöspäin, että pääsee tästä ongelmasta eroon, niin sittenhän se voi osua kartioon sitten jo tämä alaripari. Se on monissa passoissa ongelma myöskin se. Mutta joo, toivottavasti tämä nyt selventi tätä hommaa, että mikä se X-mekki sitten voisi ollakaan. Elikkä tähänkin nyt, tähän passoon, voisi laittaa vaikka sentin korkeamman kela, ja siitä ei olisi mitään haittaa oikeastaan. Elikkä tämä meni sitten vaan 5 milliä alaspäin tästä. Sinne jäisi vielä se 60 milliä, ja sekin riittäisi ihan varmasti. Saisi olla varmaan 2 senttiäkin korkeampi tämä kela tässä näin. Ja sittenkään ei tulisi välttämättä vielä mitään ongelmaa. Että pohjaisi niin kuin tämä kela. Joo. Mutta katsotaan tämä kelan keskitys vielä uudemman kerran, että miten se menee. No niin, tämä kelan keskitys. Eli tässä mulla on nämä merkinnät jo. Eli tuo tuossa on kelan keskipiste. Ja se on tämä tässä näin. Ja tämä toinen merkintä, mikä on tässä yläpuolella, se on tämän toplaten, topleitin, eli tämän tuo yläreuna. Eli se on puolet tuosta toplatesta, eli se tulee topleitin keskikohtaan, tämä meidän kelaan keskikohta. Ja tuo vaan tuossa apuviiva tuo, mille korkeudelle me laitaan tuo kela sitten. Eli kun tämä merkki on tässä, tämän topleitin, tämän yläreunan tasalla, niin sitten meillä on kela oikealla korkeudella. Eli se on 15 milliä tuolla alempana tuo kela tässä. Toivottavasti nyt ymmärsitte tuon homman, että mitä varten tuo toinen merkintä tuossa on. Eli tämä lasketaan tähän vaan noin. Ja tadaa, meillä on siellä merkintä kohdallaan. Ja nyt kela on oikealla korkeudella. Just niin kuuluu olla. Eli tähän korkeuteen meidän pitää saada se, eli kelan keskipiste tämän topleitin keskipisteeseen. Eli tuonne. Ja nyt se siellä on justi. Toivottavasti nyt tuo nyt helpotti tähän hommaan, jos tekee jotain kustomipassoa tai jotakin. Mutta joo, ei tällä kertaa nyt tämä enempää. Toivottavasti oli hyötyä tästä näin. Ja mä voin tehdä sitä kustomipassosta videota sitten, jos kiinnostaa katsella. Morjens!